Huomenta. Se on sunnuntai, ai ai, että on tulossa lämmin. Mutta aurinkoinen ilma. Kello on siinä 8:30 pinta ja lähdetään sinne pilkille köpsyttelemään tuosta. Ja se on jännä homma, kun minä olen miettinyt, niin melkein aina kun on noita pilkkivideoita tullut laateltua, niin mulle tullut sähköposti aina. Melkein aina kaikista näistä jäähommista ja kärsikö jäällä kävele ja blää blää blää. Niin, sanottako nää, että minähän en nyt niinku ensimmäistä kertaa elämässä nyt sillä jäällä oo. Nämä on nyt ensimmäisiä kertoja niinku tässä, että jos minä YouTube-uran aikana tämän 3 vuotta tehnyt videota, niin ei se tarkoita sitä, että jos minä en ole silloin käynyt pilkillä aktiivisesti, että minä nyt ensimmäistä kertaa sillä koko elämän aikana nyt sillä pyöri. Että kaikki tämmösethän lähtee, niin kuin, nehän lähtee jo nuoruudesta, lapsuudesta. Että minä olen ensimmäistä kertaa ollut pilkillä 6-vuotiaana. Isä ukon mukana ja ne lähtee ihan sieltä ajoilta asti. Ja sen nuoruuden on asunut kanssa niin kuin maaseudulla on asunut ja näin, niin ne lähtee sieltä. Ja sitten kun elämä on kulettanut, minne on kulettanut, välillä asuttu kaupungissa ja vähän vieraannuttu siitä, ei ole samanlaiset tämmöiset, totta kai aina ollut mahdollisuus käydä, mutta niin kun asuttaa tämmöisessä ympäristössä, niin se on niin helppo lähteä. Niin ja se, että minä olen 3 vuotta niitä videoita tehnyt, niin ei siinä 3 vuodessa se koko minun elämä ole. Että se on jännä, kun minusta erittäin jännä homma se, että kun ihmiset luuloo niin kuin tietävänsä. Se on siinä jännä homma, että kun sä 3 vuotta tehnyt, niin ihmiset luuloo sun koko elämän aikajana jo tietävän siinä, että mitä sä oot tehnyt ja näin pois. Niin kuin olen sanonut joskus, niin nuorempana on just metäistystä harrastanut paljon ja niissä metäillä kulkenut. Että jos minä nyt ruppasin niin kuin metäistämään, niin sekä ei tarkoita sitä, että niin kuin varmaan tuossa joku olettaisi, että joo, minä olen nyt ekaa kertoo ja niissä metäillä. Nyt minä asun niin kuin tavallaan semmoisessa ympäristössä, mihin minä kuulun. Ja se on elämän aikana ympyrä kulkeutunut ja nyt se ympyrä on niinku ajanut minut sinne luonnon lähelle takaisin. Mutta pointti niinku oli se, että pointti kaiken kaikkiaan on niinku se, että kyllä minä vittu tiedän, että milloin minä voin tuonne jäälle astua ja milloin en. En minä siihen tarvii minkä perkele YouTube-tietäjien neuvoja. Minä tiedän, milloin minä voin sinne ajia aatolla ja minne minä voin sille ja milloin minä voin sinne vittu jalan työntää. Minä näen kyllä ihan omiin silmiin, kun minä kairon reijä, että paljonko sille on kiintojäätä ja paljonko sille on mitäkin. Mitä ihmettä? Nyt sillä vedetään 2 hevosella. Ja näin heikolla jäillä. Pitäisköhän sillä YouTuben puolelta tulla joku tietäjä tänne päivystämään päiväksi ja varoittelemaan näistä heikoista jäistä. Joo. Tässä on tullut oltua kun 15 minuuttia. Tuossa on nyt kaksi. 2 on paremman kokoista, mutta koitetaan ehtiä. Tarkoitus on vaan ehtiä niitä isoja köllyköitä täältä. Mistä niitä löydämme? Sen aika näyttää. Kahtokkepas. Kuka siellä on aaltolla? Siellähän on aaltolla joku heikolla jäällä.
Kohta jää pettää, kun on niin heikot jäät täällä. Tiede ja tietää. Nyt tuli hirveä peto. Just sopii tuosta avannosta. Avannosta tulee moni pilikki otti. Sehän on kuhaa. Katsokkepa nyt. Lisseen vaan tulla. Mikähän paikka tämä on, kun näin paljon näitä kuhia noussut. Tässä on varmaan joku kuhaa paikka. Joo, ilta. Kyllä. Tänään täytyy sanoa, niin oli kyllä mahtava pilikki päällä. Kuhia tuli kolme. Kolme tosiaan, ja se tuli semmoisessa ryppässä. Ensimmäinen tuli jäälle. Laskin pilikin takaisin, toinen. Laskin takaisin kolmas. Ja sitten ei ennen mitään. Niin se osui mihinkä lie kuhaapar, mikä lieppä ollut siinä, että olko siinä kuhia liikenteessä ja näin. Niin. Heitäkää nyt arvaksi, ja paljonko painaa nyt se iso, niin että hän työnnistää kuvasta se isoin. Ei mikään nyt erottuu selvästi, että se on iso, niin paljonko painaa. Kyllä sinä mä en nyt ennätykset uusis. Että en ole ennen suonut pilikillä edes kuhia, ja saatika sitten, että pystypilikillä ja tapsilla. Ihme, onnes mulla on tuossa nimenomaan, millä minä pilikin, niin siinä on sen verran jämäkämpi siima. Just sitä varten, jos oikein köllykkä, semmoisen kiloisiakin ahvenia tullut, niin kestää, tuo siima kestää monta killoa. Mutta se isomman kanssa niin on tappelu. Vittu, että saan sitä reiästä pihalle. Piti piästä ottaa kiinni. Vittu, kun siinä on se kamerat ollut. Eihän mulla, kun mulla aina silloin tällähän minä kun voi. Kamera on piellä, kun aina ongelma on se, kun akku ei kestä. Vähän kylmempi on, niin se vittu noppasi tuo akku. Mutta noissa hommissa olisi nyt omia nyt se GoPro. Kyllä minä ehkä joo mun vittu sen homman se GoPro uudestaan. Tässä on montakin asioita ajatellen, niin tuota. Just tämmösiä pilikkihommia. No, kesäkalastus, toinen. Se olisi hyvä, kun se olisi aina ostossa rinnassa, olisi ihan paras olla kiinni. Ja sitten vielä ajatella, niin kun mulle tullut nyt se, minä olen tilasin se kopteri, millä minä lentelen. Ja siinähän on kamera nyt siinä kopterissa. HD-kamerahan sinne on, mutta mutta. 720 kuvaa, mutta no kyllä se antaa ihan hyvää, kyllähän sitä näkötä, ehkä se sen puolelle, mutta siihen monttos kanssa siihen sitten siihen kopteriin GoPro. GoPro on niin kevyt, että helposti swap. Olen minä nähnytkin, kun ne on siihen samaan sen kopteriin niin muuta laitettu GoPro, niin sillä olisi mukavalla sitä lennellä. Että kyllä se ehkä hankin tämän männö jossain vaiheessa nyt se GoProkin. Ja. Mutta tosiaan niin tuo kalareissu tänne, niin oli. Ei niinku sen jälkeen kyllä kiinnostanut ennen pilikkiä, kun ne tuli niitä pikkuahvenia, niin vittu, kun tuli semmosia mörkyjä, kyllä tuntui siimanpeessä, että nyt elää. Minä olen ollut ensin, että no haakia. Että nyt on haakia, kun se on niin hirveän jämäkkä kyllä, kun vittu, kun runtas, niin taipu koko paska saatan. Siimasta enhän minä sillä pilikin sillä niinku vavalla sitä nostanut, vaan siimasta kiinni ja näin nikkästi. Kävi siinä jotta pilikki noita muitakin ihmettelemässä, että mitä vittua täällä tapahtuu. Mutta ei siinä mitään, niin tuota. Kohtahan tuo alkaa tuossakin, niin tämä jokihan nyt on, tämä on viirryttänyt, tämä on nyt ihan sula alkaa. No on tuosta vielä, tuolla vielä jäätä pikkusen, mutta ei sitä nyt vielä sua mitään, mutta pikkuhiljaa pitää noita hankkimaan kesäkalastusvehkeitä. Virvelin hommata ja minä hommon nyt ihan uuden virvelin ja kaikki pelit ja pensselit kesäisiä. Sitten kun pääsee kunnolla vennelemmä, niin aloitetaan kesäkalastus. Ja tuossa yhden miehen kanssa juttelin, niin se sanoo tuosta paikkoja, niin sanotaan 100% varmoina sapkuhia sitten, jikillä ainakin. Jikillä ja sanotaan, että itse on jikillä heitellyt ja näin, niin pitää ainakin jikiä hommata ja tietenkin vieheitä ja tuolla. Ja nyt kun ollaan näin lähellä näitä kalastus apaajia, vesistöjä, että tästä pääsee omasta kotipihasta, niin tuosta hypättää venneeseen, tuosta ja laiturilta ja siitä sitä lähettää. Köpsyttelemme aina kuule kesällä. Mutta tämmösiä. Mutta eipä tässä tämän ihmeempiä. Mietitään lisää myöhemmin. Huomenna, no en tiedä, emme kyllä huomenna mietitä mitään, kun minä olen töissä.
viikolla saattaa olla tosiaan tosi hiljaisempaa videoiden suhteen. Muita kiireitä on sitten työ ja muita arkisia kiireitä, niin katsotaan sitten saattaa viikollakin jotta tulla, mutta vähemmän. Tää lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin ja heittäkää arvosta, että paljonko oli kuhan, isomman kuhan paino ja näin. Olen soittanut jo Rämeessuon Eskolle, Kaktuksen Jounille ja Himalajan Pertille. Kannonsuon Eki ei vastannut puhelimeen, mutta kyllä me Kannonsuon Ekinkin vielä kiinni saamme. Se on hei.